Ja tervetuloa Kanaliigan pariin. Tänään ollaan pelaamassa Counter-Strikea, Divari 3, SimCorp eSports vastaan Siilin kakkostiimi. Kartaksi on valittu Mirage. Pelaajat ovat täällä palvelimella lämmittelemässä. Ja ruvetaan pikkuhiljaa varmasti pistämään luotia menemään ja ruvetaan ottamaan heduja. Ensimmäisenä lähtee tietysti näistä kaikissa best of one lähtee puukkorundi ja sillä päätetään sitten se, että kumpi saa päättää aloituspuoleen. Perinteisesti Mirage on samanlainen mappi kuin moni muukin ja kaikki alkaa tuolta vahvasti tuolta CT-puolelta pito monella joukkueella. Se mitä olen havainnut Divari 2 ja 3-4 matseista on se, että yllättävän moni pelaa jopa vahvemmin terroristipuolella ja tämä johtuu yksinkertaisesti siitä, että joukkueilla, joilla on vielä niin kuin yhteistyössä jonkun verran tämmöistä hiomista eivätkö pelanneet kovin pitkään yhdessä välttämättä, niin siellä on terroristipuolella helpompi pelata, koska se vaatii vähemmän koordinointia. Tämä kuuluisa Raspi, niin on huomattavasti helpompi strategia se, että yksi ikkuna ja yksi tiketti ja yksi katsoo UG, mutta se ei puske liikaa ja niin siinä mennään jo heti. Jonka lisäksi terroristipuolen ekonomian hallinta on helpompaa, siellä on hiukan halvemmat aseet, varsinkin tämä vahva Krieg-meta suosii nyt terroristipuoleen ihan jonkun verran. Ja siitä lähdetään pikkuhiljaa käyntiin, puukkorunti lähtee ja katsotaan minkälaista tulee. Eli siellä on siis SimCorp eSports ja Siilin kakkosjoukkue, Kanaliiga CS Divari 3. Sieltä tulee perinteiset GLHF:t ja sitten lähdetään heiluttelemaan vähän puukkoa. Sappi heiluttaa juoksen keskelle nätisi ja kovat huitomiset. Mennään tällä hetkellä vähän Siilin painosta, mutta on pari heikkoa. Sitten tasapeli ja vähän on CT-puolella helaa etua ja sieltä ottaa Kimkorppi puukkorundi ja katsotaan tuleeko stay vai swap. Yleensä tulee stay CT-puolella kumminkin tässä Mirakissa vielä. Tässä yksi päivä sieltä tulee stay. Elmyölki sanoo, että nyt jäädään ja sitten alkaa varsinainen matsi ja pistolirundi antaa vähän ensimakua siihen, että mitä sieltä tulee sitten vastaan. Joku aika sitten oli tuossa Voltin matsi ja he valitsivat taas sitten CT-puolessa matissa T-puolen ensin ja pahalta näytti aluksi, mutta tekivät vahvan comebackin ja veivät sitten loppujen lopuksi mapin 16-14 ja katsotaan pysyykö tässä perinteinen linjaus parempana. Sieltä lähdetään vetämään 3-2 jakoa ja sitten taas Siilillä on tämmönen yksi jää vähän pitämään melua ja sitten Raspi. Siellä menee pojat sinne niin ja siellä osataan odottaa, mutta blokki takia lähdetä paha jälkeä, mutta sitten Elmjölk näyttää, että on maidot vedetty ja siellä on hämäyksen hoitanut Ekku viimeisenä ja sieltä Mjölkki napauttaa Acein heti alkuun. Ai. On muuten varmasti melkein voisin pistää kovan lupauksen siitä, että on turnauksen ensimmäisen erän pistoli Ace. Ja erittäin vakuuttavasti tulee sieltä kyllä. Mjölkki. Ja nyt menee, sieltä menee kisappi ikkunaan. Mjölkki ja CC Eero menee tonne B:lle. Mjölkki käykin kurkkimassa M4-sua tossa ihan catwalkilla vähän ottamassa sieltä haastamassa. Ja Cerberus näpä ottaa kisappin P250, sillä ei kannata piikkiä kyllä. Piikkiä liian aggressiivisesti, P250 on halpa, mutta pari hedua riittää, että lähtee henki ja Mjölkki sitten jää tuohon vahtimaan. Ja muita löytyy klokit pelkästään ilmeisesti. Ja kyllä se P250 löytyy lähes kaikilta. Jeedukselta ei löydy tällä hetkellä. Jedeusselta. Muuten löytyy sieltä ja sitten taas Noppa 6 on päättänyt lähteä tämmöiseen lasikanuna auki. Luottaa siihen, ettei pistoidilta tule osumaan, kun Mjölkki hoitaa keskeltä ja
Mjölkki ilmeisesti lähtee hakemaan seuraava acea, mutta ai ai ai, pilaako? Kyllä, koroni pilaa toisen acen, nyt ei tule. Ja ai sieltä seinän läpi päähän. Nyt kohta tulee kyllä, kohta tulee vihuhaksaa chatti. Ai ai, 2 erää ja 9 tappoa. Siinä alkaa olla kanareitingit kohdillaan. Onko tuota chatissa kellään tietoa tästä El Mjölkistä, että minkälaista legendaa kantaa mies mukanaan? Tai nainen. Tai valitse itse. Rasti tähän. Mjölk lähtee taas piikkaamaan tuosta midin ja ottaa siltä tormun alas. Sitten tulee trade Cerberokselta palasessa ja 4-4 tilanteessa mennään. 4-4 suosii vähän tuon terroristipuolta, siinä on kuitenkin kriikit ja sieltä lähtee Mjölkki vaihto, draw pääsee pistämään tuota UG:sta selkää. Siellä on kuitenkin 2 SMG:tä tuolla CC:n puolella, että se on aina pieni tässä bonusrundissa pieni haitta. Toisaalta sitä ei turhaan kutsuta bonusrunniksi, niin yritetään maksimoida damage vastustajalle ottamaan sen paljon rahaa ja aseita pois. On. Maito.eero.jedeuksen. Mä jedeusin maahan ja nyt on sitten 3-3. Vielä hiukan. Joo, siltä vaikuttaa, että on kyllä varmasti tiimin niin kuin tämä NS Hard Carry. Siellä ei ihan nähdä kaveria. Ja ränkki keskiarvo, joo, se on tuolla yleensä Aladivareissa 1-2 GE tai jotain Supremeja ja muut on sitten jotain Silver 2, niin sitten tulee hyvin tasainen. Siellä, no niin, ja sieltä Ekku finissaa ja ikkunasta oli siellä vastassa jo. Kisappi oli pikkusen tulossa tuolta keskeltä ja oli vahvasti otettu jo siinä tuollaiset asemat haltuun. Ja 2-1 tilanteessa ei saa valitettavasti CC otettua tuota bonusrundia haltuun, mutta tehdään tässä matsista nyt mielenkiintoista, että eihän tämmöset läpi jo matsit tulekaan mitään ihan hirveä hauskoja. Tulee tämmönen pieni ehkä miskommunikaatio, kun siellä on yksi umppi ja yksi famas ja muilla on pistoolit. Siellä on 2 5-7 ja Deagle. Ja Jedeus on taas päätynyt sitten umppiin tuolla toisella puolella ilmeisesti tota ei ole viitetty sijoittaa nyt enempää. Kisappi ottaa granaatista vähän naamaa ja Ekku finissaa sieltä kriikillä. Mjölkki käy hakemassa Jedeksen 5-7 ja nappaa sitä umpin matkaa. Ja on, siilin onneksi Jedeus oli juuri se, jolla oli vain tämä umppi, eikä ollut AK:ta. Siinä on aikalainen ero tulivoimassa kuitenkin. Vaatiko 2 vai 3 headshottia? Umpi on tietysti juostessa hyvä asia, sillä pystyy juostessa pistämään aika kovaa suolasta miehiin. Kun taas AK ei juostessa ole mitenkään helppoa se hallita. Sieltä Eero piikkaa midistä ja ottaa vähän napsua kriikistä, mutta ei mitenkään pahasti sen läpi. Damage on aina pienempää kuin suoraan osuttuna. Koroni pitää täällä konnektoria ja noppa 6 on palatsissa ja Eero vielä tuolla. No ja sitten lähtee koroni vaihtoon ja siitä ottaa B-saittia haltuun. Ja Mjölkki on tuolla autolla. Eero putoaa, siitä tulee saitille ja haastaa, lähtee haastamaan kriikiä SMG:llä. Ai ai ai, ja siinä noppa tekee melua ja pääsee tota Eggu pääsee selkeä, nyt käännetäänkin sitten A:lle, ollaan varmoja siitä, että viimeinen kaveri on B:llä. Ja sieltä löytyy Mjölkki. Aika hyvät täkäykset Trohon sai, mutta ei riittänyt umpissa potku. Siinä näkee juuri tämän aseiden tehoeron sitten varsinkin tämän pitkältä kantamatkalta. Tro on nyt ottanut siilin puolella sitten vähän tota prägeä tässä alkupuolella, mutta se ei tietysti vielä kerro mitään. Koronille avikka, 1 umppi, 1 famas, 1 auki ja 1 M4 Mjölkki. Ja Mjölkki näytti olevan aika validia tuolla kanssa. Koroni napauttaa Troon alas sieltä, että on niin kuin siilin puolella tähän hetken vahvin pelaaja alhaalla. Ja tässä vähän CT-puolelle saadaan sitten tämmöistä pientä etua tästä, otetaan ensimmäinen piikki. Yritetään ikkunaa suolata siellä kriikillä, mutta ei lähdetä kovinkaan paljon haastamaan, kun läkee luodit, niin avikalla on helppo pistää perään sitten. Kerta riittää, jos ei polveen napsahda. Katsotaan portaat, kisappi ei kuitenkaan ollut portaissa.
jälkipuskeja. Saa jeedeuksen alas sieltä ja pommi jää kanssa sinne, mutta ei taida nähdä jälkki sitä. Eku ja Tormu ottavat sitten taas treidit sieltä. Mjölkillä ehkä vähän turhankin rohkea pusku sinne. Tiesi kyllä tarkalleen, missä kaveri on. Sieltä Koronen rapattaa Cerberuksen alas, joka käy äsken kisapin nappaamassa. Ja 2-2 tilanteessa mennään. Ei ole vielä mitään. Ja ei, Eero ei nähnyt. Konnektorista meni kaveri sisään. Mutta ei spotannut ihan. Tai siis spottas, mutta ei spotannut. Sitten on... Ai. Koronen vetää alikalla huti. Ja nyt on paha paikka. Mutta pikkusen hitaasti Eku puskee. Ei saa hyödynnettyä tätä. Ja Tormu on täällä erittäin lovina tällä pommin kanssa, mutta saa vedettyä ilmeisesti Eku saa vedettyä. Ei lähde tuolta Eero rotateet tuolta saitilta, vaan pitää tiukasti tuota B-tä ja nyt lähtee Plantti kuitenkin sieltä. Eero ei kuule tätä, mutta yrittää estää sitten rotateet kumminkin tuolta noin. Tässä Eku kuulee. Eku kuulee kaverin, mutta kun tietoa, että missä kaveri on, niin sieltä hedu seinän läpi vähän se. Ja nyt on kyllä Tormulla kova paikka. AVP tietysti ei ole paras retake, mutta 19 helaa, niin ai, Koroni vetää sieltä. Ja 4K Avikalla ja ei helaa lähde. Kaksi, kaksi. Ja tasaisia otteluita. Siellä on vielä Kisappi ja Jedeus molemmat nollissa. Ja Noppa kuutonen. Mutta se nyt ei kerro koko totuutta tietenkään aina siitä, että jos Mjölkkikin vetää pari ekaa erää 9 häkkiä, niin ei siinä muille jää paljon tekemistä. Molemmilla on nyt vahva osto. Ei löydy yhtään SMGtä. Terroristipuolta ei löydy myöskään avikkaa, mutta siinä tulee kaverille granaun iskaa ja lähtee kun Kisappi vaihtoo. Koroni pistää heti tätä pari avikalaa alla. Kolmannen savun läpi sieltä. Ai. Ei tainnut olla Mjölkki ainoa kova peluri. Siellä oli ne pari kovaa, siellä sanottiinkin. Famas laulamaan, mutta ei ihan. Eero pistää flashyä sinne, flashaa sitä kaverin tuolta portaista. Saa savun läpi yhden ja Mjölkki rotatee selkä ja ottaa sitten Ekun alas. Ja 4 jää henkiin. Sen puolella on talous vähän vakaantumaan päin. Ei kuitenkaan vielä olla ihan silleen, että pystyisi pari erää ostelee sieltä. Koroneet on Avikan kanssa päässyt selvästikin sinuksi. Siilillä taas on tämmönen vähän force buy meininki, että pistetään pankki sileeksi ja katsotaan, että saadaanko tämmönen raspi avattua. Mutta siellä on onko se Mjölkki? Siellä on joo, kyllä siellä on Mjölkki ja tiputtaa Cerberuksen siitä flasättynä. Troa tiputtaa Eeron, tulee granu naamaan, ei haittaa, ei hidasta tahtia. Koroni polttaa Mjölkkiä vähän sen siellä. Mjölkki ei siitä hätkähdä, pudottaa kavereita. Sitten tulee sieltä Jedeus ja ottaa ensimmäisen häkkisä. Mutta putoaa välittömästi Nopalle siitä ja Noppa ottaa nyt kanssa sitten itselle sitä ensimmäiset häkkinsä. Ja vahva esitys Mjölkiltä ja Noppa tulee sitten paikkaamaan. Koroni vähän roustas kaveri ja ajattelee, että ei nyt kaikkia tappoja vie, mutta oli myöhässä. 16 häkkiä 7 eräneen. Siinä on ihan kovat jo KD-averaket kanssakin. 16-4. Sitten on siilitä pistoolit. Ei riitä rahat muuhun. Mutta nyt on tullut 3 kertaa turpia putkeen, niin seuraavassa erässä on sitten ihan vahva osto kyllä varmasti. Mjölkki ottaa tapansa mukaan puskea, mutta ei näe pommia, kun se ei ole kaverilla kyyrissä, niin ei näe pommia tosta, niin ei vielä tiedä, missä se menee. Nyt on Mjölkkikin lovina. Se on toi P250, niin se on paha ase. Diglellä saa tietysti enemmän aikaa, mutta sillä pitää osata ampua, ja itse esimerkiksi en osaa ollenkaan. Siksi minulla onkin R8 Diglen paikalla tuolla ostossa. Cerberus suukeesta lähtee katselemaan, saisiko konnektorista tai ikkunasta piikkiä. Koroni, ai sieltä suoraan päähän. Koronilla ei tätä kypärää ollut. Siinä olisi säästynyt henki, mutta Koroni oli lasikanuna aikaisemmin ostanut, eikä ollut viittinyt sijoittaa. Tro nappaa Nopan alas ja aseen käteen sieltä. Ei ihan saada Mjölkkiä Jedeus alas, mutta
Mioikki on kyllä one-shotti, että, mutta siinä puolella lähes kaikki on, paitsi Tormo on one-shotteja. Tro nappaa kisapin alas. Ja nyt on enää kaksi jäljellä ja tämä erä ei mennyt kyllä nyt ihan niin kuin piti. Tormo napauttaa sieltä. Mioikin alas, että on sitten Eero avikalla täällä B-saitilla viimeisenä. Ja onko nyt näin? Kyllä, kyllä siilit fiksusti lähtee kääntämään pois. Eivät lähde haastamaan. Ei sillä, että tuolla helalla olisi väliä avikkaa vastaan päin vastoin. Se ei kerro yhtään mitään. Tro tietää, missä kaveri on. Odottaa Aukin kanssa. Ja siili tekee erittäin vahvan ekopuskun ja vie tämän erään. Ja siinä päästiin yllättämään vähän mjörkkiä. Sanoi sitä kaveri alas keskeltä. Ja sitten vaikka treidiä tuli, niin ei saatu kuitenkaan sitten näitä lovipelaajia siiltä alas, että pääsevät tuonne saitille ja saavat sen haltuun. Tupla avikka ja yksi auki. Deagle ja 5-7 sitten löytyy Mjölkiltä CC:n puolelta. Ekonomia sielläkin on vähän vaihtelevan puolesta. Sitten T-puolella taas on parit aukit ja kriikit ja aakot. Vähän sekalaista. Ja korona jatkaa vahvoja otteita ikkunassa. Siinä pitäisi pikkuhiljaa muistaa sitten smoukkasi ensin, eikä lähtee AK:lla piikkailemaan tuonne koronia vastaan. Kaverilla on selvästi liiparin sormi kohillaan, eikä ole ikä kangistanut sormia päinvastoin. Ja tällä tarkoitan tietysti sitä, että no niin, ja sitten myöskin napattaa 5-7 kaverina hakee sieltä M4 takaisin ja Mjölkihän pelasi sillä M4 aikaisemmin, että selvästikin on niin kuin mukava tämän aseen kanssa. Ja sitten lähtee auki ja hakemaan sieltä Cerberus. Saa kuitenkin Mjölkin alas, ei tainnut olla armoria, niin putoaa pehmeästi, ei saa osumaa otettua ihan hirveästi. Kisappi putoaa sieltä, kisapilla taas olla toi avikka. 3-3 tilanteessa mennään. Ai, noppa puskee tuonne T-spawnille, missä kaikki terot ovat. Mutta nyt saa tietysti infon kaverit, että siellä on Koroni ja Eero ovat siellä. Ja Koroni lähtee sitten napauttaa Cerberuksen alas sieltä. Ei ihan saa kaveria sieltä alas ja perääntyy tuonne konnektoriin. Jedeus on erittäin alhaalla täällä. Pistoililtakin saa helposti alas, semmonenhan Eerolta löytyykin, että sieltä kumminkin Koroni löytää heti. Ei löydä nytten kumminkaan Troota, ja Tro vastaan Eero. Ja Tro pistää headshottia armotta Eerolle sinne, ei tainnut löytyä sieltä armoria valitettavasti. Armoria valitettavasti, ne oli ihan bodyshottikin, jos tehnyt rumaa jälkeä. Kisappi on näköjään 007 tällä hetkellä, joten nyt odotetaan sitten bondmaisia liikkeitä tätä Silencerilla. Viisi neljä lukemissa mennään. Ja seuraavan erään tulee ihan hyvä osto CC:lle, että tässä nyt vedetään sitten heidän puolta ekoa ja katsotaan saavatko yhtä vahvan setupin tehtyä kuin mitä Siilja sai. Siellä on 3-2 splittiä, ei ole mitään stackia rakennettu ja sieltä kuullaan varmasti askeleet. Eero kumminkin napatella ensin apsista ja sitten tiedetään, että siellä ei nyt varmaan hirveän vahva. Ei kisappi, ei saa sitä kaveria alas. Siellä on noppa ja koroni siellä myös. Tro kuitenkin spämmää kriikillä aika paljon hutii. Sitten osuu pikkuhiljaa. Siihen hypätään syöttämään, mutta ei saa noppa Cerberusta, ilmeisesti tulee sen verran nopeasti, että ei kerkeä reagoimaan. Ja El Mjölki P250 viimeisenä aalla. Saa kaverin alas, mutta ei pysty väistämään Jedeusin sarjaa selkään. Sen verran valitettavasti menee noin kudit huti, että kerkii kaveri paikalle treidaamaan välittömästi. 5-5 lukemissa mennään. Täältä selvästikin molemmissa tiimissä korostuu kaksi pelaajaa. CC:n puolella Koroni, Avikalli ja Mjölkki sitten M4:lla ja pistoillakin hyvinkin arvoisen näyttänyt pelaaja. Sitten toisella puolella Cerberus ja Tro ovat sitten ottaneet vähän enemmän kantovastuuta. Näyttää, että molemmilla puolella on kaksi tämmöistä vähän vahvempaa edustajaa ja sitten muutama sitten tämmönen vähemmän vetovastuuta omava rooli. Kisapillon lasikanuna auki, ei löydy armoria.
vaikka rahaa itse asiassa olisi. En tiedä, onko siinä vähän kommunikaatiokatkosta vai säästääkö hän rahaa sitten seuraavaan rundiin, että saa sitten ostettua vahvemmin, en tiedä. Se on siitä huono veto, että se aika pehmosta poikaa on kyllä sen ilman armoria. Jeedäys käy vähän hämäämässä tuolla aalla. Siellä pitää sitten kuitenkin Cerberus pitää palatsia. Pommia lähdetään viemään nyt sitten. Lähdetään takas aalle. Tormo tulee vastaan ja sanoo, no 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 my friend, we go away. Koronina pataan täältä pesästä ja Tronapata myöllekin ja Jeedäys nopaa ja Kisappi putoaa siihen ja Eero viimeisenä rotatee B:ltä ja siellä ihan hirveästi tehtävissä ole. Pari flashyä löytyy ja Silenced M4, joka on nykyään huomattavasti parempi ase kuin enemmän tuteja, mutta niin ei sillä nyt ihan viitta vastaan kumminkaan. Siinä voisi olla ihan säästön paikka Eerolla, kumminkin yksikin säästetty ase voi vaikuttaa paljon seuraavaan rundiin. Jos tulee ekorundi seuraavaksi, niin sillä yhdellä M4:llä voidaan sitten tehdä huomattavaa vahinkoa viholliselle ja ottaa näitä aseita pois. Ei näe Troon nytten kaveria siitä. Ja Eero saa sitä helpon häki. Ei lähde kuitenkaan haastamaan, mutta ei myöskään näytä lähtevä tehdä karkuun. Granaatti ei löydä osoitetta. Nyt lähtee Eero perääntymään pommisaitoita. Säästää tämän M4:n. Ja siellä ei kenelläkään ole mitään saumaa hakea sitä enää pois. Mutta siilin puolella nyt alkaa vähän pankkia rakentua. Siellä on Tormulla 10 tonnia ja samoin Jedeyksellä hyvin lähellä. Ja vaikka pari asti joudutaan ostamaankin, niin sinne jää erittäin paljon vielä rahaa. Ja nyt sen puolella on sitten vähän tommonen tilanne, että ihan hirveästi ostaa. Ja Noppa osti siellä R8 äsken. Minä näin, missä on tämä ase. Kuka sen ottaa? Koroni ottaa sen oikein. Hyvä veto. Pitää pistää Koroni korvan taakse. Siinä on selvästikin mies, jolla on hyvä maku. Jotenkin sillä koronikuviin katsotaan, mitä tapahtuu. Maastokuvioinen, niin se ei erotu niin helposti tuolla luonnossa. Nyt kumminkin näyttää tapahtuvan tällä UG:ssa, kisappi käy kurkkimassa, mutta sieltä spämmätään ja UG:sta yrittää olla granaattia, sieltä Tormu pistää, mutta sen verran syvällä kisappi oli, että ei tule mitään. Tulee molotovia, tulee ikkunaa, mutta kisappi on vetäytynyt hyvin fiksusti suojaan, eikä nyt ole turhaan siinä sitten kärisemässä. Ja nyt on ehkä tullut taas vähän ristiriitaista tietoa, kun kisapilla on armorit ja famakset ostettu. Hän on tietysti enemmän rahaakin, mutta seuraava erää ei kyllä ostoa saa. Ai, lähellä. Koroni kumminkin sillä perin napauttaa yhden alas. Ai, missataan. Sieltä tuli R8-tappo, mutta Ekku treidaa Koronin. Ja tämä on noppa tässä. Ei saa noppu Tormua alas. Ja viimeisenä on jälleen kerran Eero. Napauttaa sieltä Ekkun alas. On enää kolme kaveria jäljellä. Siinä sitten voi miettiä, että lähteekö Eero puskemaan vai säästääkö aseen. Ei ole liivit odottanut damagea, niin kypärää ei saa ilmaiseksi. Tai siis halvalla, että joutuu maksaa sen koko tonni, mutta aakota vastaan ei kypärällä sitten tietysti teekään mitään tai avikkaa vastaan, että se on ihan se ja sama. Se lähtee yhdestä herusta kaverivaihtoon ja muistakin lähtee kyllä kriikilläkin. Eero säästää M4:n jälleen ja mahdollistaa tällä sen, että pystyy droppaamaan kaverillekin aseen tarvittaessa, vaikkapa avikankin. Se kuitenkin nopaltakin löytyy nyt lähes 10 tonni pankkia, että hiukan tuo ekonomia on hajaantunut. Ja siellä pistää myöskin ja Koroni pistää pankit sileeksi, samoin kisappi. Muille jää sitten vähän, mutta noppa ei osta jostain syystä armoria, vaikka on melkein 6 tonnia pankkia. Tässä selvästikin vähän uusien kaverien varmaan haasteita toi ekonomian hallinta ja välineistön hallinta, niin saa tämmöisessä jännissä tilanteessa jäädä vähän. Ekku napauttaa sillä välin sieltä mjölkin alas ja napauttaa myös Koronin alas. Koronin napautti kyllä Troon alas treidinä. Sitten nyt on T-puolella vahva etu ja siellä on vain yksi kaveri A-saitilla. Yksi pitää midi ja täällä Tormu pitää, että jos kisappi lähtee tuossa puskemaan, niin ei tule kyllä päivää sieltä, mutta täällä on sitten Cerberus ja Noppa, ja Cerberus voittaa sen treidin, ei Noppa 6 saa valitettavasti alas, ja Noppahan oli joitain pelaajalla, ei ollut armoria, en tiedä vaikuttiko se siihen
siihen hirveästi siihen tota, lopputulokseen, mutta heduahan sitä ei tullut, että ehkä olisi ollut hyvän eri. Granaatti osui pahasti, mutta kisappi saa silti tormun alas. Hyvä headshot ja M4:llä sitä. Eero puskee savun läpi. Hyvä flashy oli siinä kaverilta varmaankin. Cerbero saa siihen edes napattaa kisapin sitten alas. Ja kolme jää henkiin siililtä. Ja siellä alkaa nyt olla aika vahvat pankit. Kaksi erää jäljellä. 5-8 tilanteessa mennään. Ja nyt sitten alkaa T-puoli olla siilin puolta. Pikkuhiljaa, tai on jo voitettu. Mutta nyt olisi sitten CC:n paikka ja meilläkin paikka jatkaa näitä vahvoja otteita ja näyttää se, että pystytään lähteä. Ai, koron, Ekku pudottaa koronin sieltä välittömästi. Mutta Mjölkki ottaa Tron sitten tradeinä. Nyt Mjölkki on siirtynyt tänne A-saitille. Käydään vahvat piikit. Ai, Eero tekee vähän pitkää piikkiä. Kun kaveri huomaa, että siellä on tähtävät kohillaan, niin sitten lähdetään silti puskemaan siihen catwalkiin. Ja siellä on Kriegi valmiina. Rikin valmiin, tietysti flashy tulee, että ajattelee ehkä, että saatettu. Ai, sitten Jedas pudottaa kisapin kulmasta. Ei kisappi itsellekään nyt sama paikka. Noppa treidaa onneksi. Ja vielä on erä ihan voitettava. B-saitti on tyhjänä. Mjölkki ja Noppa. Ja sieltä ei, Mjölkki ei mikään turha kaveri ole, että sieltä vielä saattaa ihmeitäkin tapahtua. Tormutusta pommin maahan. Tällainen hyvä kulma, että saa kyllä hoidettua eri kulmista ja Mjölkki puskee vahvasti apsiin. Ei odota, että siinä on avikka takana, mutta Ekku pistää hutiin. Siinä voisi lähteä säästämäänkin tietty, mutta se ei kuulu Mjölkin sanavarastoon. Sun tuli päähän. Tormu putoaa siihen. Ja Mjölkki putoaa Xerberokselle. Hämäys oli hyvä. Katsotaan, saako Noppa treidattu. Nyt on vähän kiire. Ei tiennyt, missä Noppa on. Ja eikä asettakaan menetä, kun kerkii erä vaihtua. Siinä on valitettava paikka. Ei Noppa ilmeisesti saanut infoa tai ei kuullut sitten Cerberuksen sijaintia saitilla, vaikka se varmasti selkeä oli, kun hän Mjölkin kävi pudottamassa. Mjölkki ei valitettavasti saanut tuota treidiä siitä tai tuota viimeistä tappoa siitä, että se olisi ollut CC:lle erä. No kumminkin vielä vahva osto viimeiseen erään löytyy. Ja siellä on taas Nopalta puuttuu taas armorit, että ilmeisesti hänen kannattaisi käydä tuolla vaatekaupassa vähän useammin. Muistaa aina, että ei kannata emme paitaa lähteä tappelemaan. Voi tulla pahaa jälkeä ja tämä ei ole mitenkään ennen kuulumatonta. Itsekin olen tähän törmännyt aina välillä ja kokemuksen kautta sen muistaa sitten. Sieltä kumminkin Mjölkki napauttaa Ekkun. Oli konnektorissa vähän huono savu, ei peittänyt ja pääsi Mjölkki kurkkimaan ja Mjölkki jatkaa vahvoja otteita. Sillä Troolla on avikka, mutta Cerberus putoaa siihen. Mjölkki käy hakemassa myös toisen. Nyt on 5-3 tilanne ja Tormu on niin lovina, että sieltä henki lähtee helposti. P-puskua lähdetään tekemään. Siellä on Eero. Vai lähdetäänkö? Ei, pommi heitetään vielä maahan ja lähdetään UG:sta kurkkimaan. Siellä on Eero on saitilla. Ja Mjölkkikin on kiertänyt mut saitille. Trooti puhutaan. Sieltä on Mjölkki ilmassa napattu Troon alas. Ai. Ikkunasta yritetään tulla, mutta ei ollut ehkä syytäkään lähteä puskemaan, kun ei ollut ketään vielä tullut sieltä. Ja nyt on kisappi hyvässä paikassa. Napauttaa Tormun alas ja viimeisenä on sitten JDOS täällä A-saitilla, mutta kun pommi on tuolla apsissa alhaalla, niin siitä ei hirveästi hyötyä ole. Ja tulee sitten kaveri vastaan ja ai, Noppa napauttaa. Ei tarvi mitään armoria, kun petää vaan juoksusta headshottia aukilla. Näin se pitääkin hoitaa. 6-9 tilanteeseen päättyy. Sitä CC ottaa kumminkin vielä pikkusen takamatkakirja ja pitää itsensä pelissä mukana. 6-9 on vielä ihan hyvä linjaus. Että tietysti mitä enemmän sen parempi, mutta näin mennään nyt. Ja katsotaan, onko heillä sitten vahvempi tämä T-puoli. Se on joskus tosissaan helpompi,
helpommin, kun se vaatii vähän vähemmän koordinointia, kun pääsee saitille, niin saadaan haltuun. Siellä on Cerberus on täällä B-saitilla ja missäs toi Troo on? Troo on tässä A-saitilla rappusilla ja aika lailla A-ryysistä sieltä tulee. Siellä on kisappi putoaa ensimmäisenä JD-ukselle. Vedetään pari kaveria alas ja pommi saadaan alas. Se on tietysti hyvä ekonomialle vähintään sekin. Mutta voittohan tässä tietysti haetaan, eikö se haeta mitään ekonomiaa. Nyt on noppa ja koroni alhaalla siellä. Koroni putoaa, mutta sieltä ottaa myölkki pari tappoja. Noppa ja koronikin. Siellä on yksi jäljellä ja tormu jäljellä ja yksi vastaan kolme, mutta noppa on kyllä niin lovi, että yksikin hella tietysti riittää. Myölkki lähtee hakemaan ja saa otettua sieltä 3K tähän pistooliin. Ei nyt eissi, ei nyt eissi niin kuin ekassa, mutta hyväksytään nytte. Ja ylivoimaisesti vahvinta suoritus tällä hetkellä 27 häkkiä, kun vastapuolen kahdella parhaalla yhteensä 32. Melko vahvaa keskittymistä fragitilastoissa kyllä tässä CC-puolella. Ja myöskin varmaan vetää parit maidot tossa sitten tämän jälkeen. Kylmä maito tekee hyvää, kun on kuumat ottelut. Sitten on sieltä CC puskenut B-saitille ja siellä oli midi-stäkki siilillä ja siellä ei ole ketään. Pommi maassa ja ketä edes nähty vielä, että yksi laukaus ehkä heitet vähän sinne päin. Mjölkki pudottaa JD-uksen. Koroni pudottaa Ekkun. Troo saa nopan alas kuitenkin tuota saitin takaa. Ja Mjölkki kiertää selkää ja pudottaa yhden. Pudottaa vähän itse damakee. Arvat Cerberus kieltää ikkunaa ja sieltä lähtee. 3K tähänkin erään. Koroni ja Eero ottavat sitten viimeiset häkit ja siinä oli tietysti vaaran paikka, jos olisi onnistunut tulee siili vastaan pistolilla läheltä keskeltä, mutta meni arvaus väärin ja CC veti tämmöisen aika aggressiivisen puskun tuonne B-saitille, vaikka oli niin kuin ekorundi vastassa. Että jos se 5-man stack olisi ollut siellä, niin tilanne olisi voinut olla eri. Nyt kuitenkin löytyy sitten pyssyt kaikilta. Hieman hiokommat varusteet granaattien puolesta sinne siilillä, mutta se ei tahtia hidasta. Tulee naatti aika pahasti tormun jalkoihin. Helat putoaa 60 koronilta 77 ja näkee sieltä Ekun päästä kulmasta. Se on CT-puolta huomattavasti vaikeampi nähdä kaveria tuolla kuin T-puolta. Näkee paljon helpommin. Siellä on yksi SMG Eerolla tuolla. Ja Mjölkki kuulee savusta. Kuulee, että on puskenut konnektorin ja saa kaksi alas. Sieltä Troo ja Tormu putoaa, jotta järjestö Cerberus edellä. Ja Cerberus on sitten vähän toinen näistä kolmessa silverfragärjestä, mutta putoaa sinne koronille. Ja nyt on Jörki ottaa jäädöksen alaissa taas 3K. Se on 3 rundia ja 3K peräkkäin, että Oi. Siinä olisi, jos oltais menossa julkisissa matseissa, niin 100 pistettä Overwatchin rajat. Sinne on vahvasti menossa Jörki tässä vielä. 99! Ja vähän niinku ei taida riittää 40 marjaa kyllä joo. Mä veikkaan, että on niinku Welcome to Overwatch. Fiilikset. Toki näistä yksityismatseista ei sitten Overwatchiin päädy, kun päätyy vaan näitä matchmakingista. Mjölkki lähtee toinen näin, mutta meinas vähän kuin olisi ollut hitaampi, niin olisi ihan ai, Troo pudottaa Mjölkin sinne kesken. Nyt kyllä meinaa tulla ekokatastrofi, mutta koronia noppa paikkaa hyvin. Siinä jostain sitten heitetään kaverin jalkoihin tulta. Cerberus pudottaa koronin, kun on granu kädessä. Kisappi ottaa vähän osumaan se. Noppa pudottaa Troon. Noppa on nyt lähtenyt kanssa vähän mukaan tähän taistoon. Ja kisappi ottaa JD-uksen ja sieltä lähtee nyt niinku pikkuhiljaa lämpenemään CC:nkin sitten nämä muut pelaajat. Se on tietysti hyvä, että tasoitetaan. Elmiolet versus Siili 2. No sieltä se vähän vaikuttaa, mutta ei pidä unohtaa koronin kannalta avikkastappoja. Sitten on siellä ollut nyt Nopalla on ollut kanssa muutama tommonen kova paikka siellä. Kyllä tietysti jollekin kieltämättä vähän on kanto hommissa ollut tässä näin. Siinä puolella tässä taas niinku Cerberus ja Troo vahviten edustettuna, mutta muutkin ovat sitten siinä aika lähituntumassa. Kisappi puskee UG:sta, pistää vähän tulta tonne ikkunaan ja häätää ton tormun sieltä. Ei hirveästi damagea tee, mutta saa kumminkin pois asemista ja
Tormu lähtee kiertämään B:lle. Björki taas aggressiivisesti hakee Troon tosta. Troon tosta noin pois. Toikin Tormu siellä ikkunassa, anteeksi. Korjaan virheeni, ja lähtekö ikkuna boostia hakemaan? Ei lähde. Ja granaatti kulmaan Koronilta ja vähän avikalla perään, siellä kaksi kaveria odottaa. Mjölkki saa Cerberuksen alas, ja 4 HP itse. Koroni vetää Tormun alas sillä väliä, sitten on kaksi siilit jäljellä, toinen on tuossa sortissa. Ja toinen on täältä tulossa Eagles Nesti ja Mjölkki. 3K taas. Jaha, noppa napauttaa Mjölkin alas, siitä tulee varmasti kiitosta. Ekku napauttaa nopaan sinne, kuultiin kyllä jo missä kaveri on, mutta ei jostain syystä ammuttu. Ammuttiin väärään suuntaan. Koroni saa kumminkin pommin haltuun. Ekku heittää kiitollisena sinne smokit eteen, että ei nähdä, ja nyt ehkä aavistaako Koroni, että lähdetään tulemaan tuolta Ladderin kautta. Kyllä taitaa aavistaa, että sieltä on tulossa junglesta, ja sieltähän Koroni Ekkun pistää. Siinä voi olla Discordi kuumana tällä hetkellä. Toivottavasti noppa saa kumminkin anteeksi rundin, kun Koroni sitten pelastaa tämän loppuerän tästä näin. Server lähtee, siilin puolelta tämmönen Force Buy. Pari SMG:tä ja pusketaan P90 vahvasti, ja nyt siellä ei ole ketään vastassa. Katsotaan tilanne. Jedeos on tässä odottamassa. Toisella puolella Koroni, Eero ja Noppa. Mjölkki on taas tulla keskellä aggressiivisesti tota Kisapin kanssa. Kisapin on pommi tulla piilossa, ettei näy. Mjölkki kurkkii tänne näin. Katsotaan, tuleeko Ekku tosta. Ei tule Catwalkille vierä ja Tormu tulee yhtä aikaa. Tormu on taas 83 HP, niin ne viimeksi otti molotovista jalkoihin. Et ei lähde nyt tapahtumaan mitään täällä. Jedeos pitää täällä ramppia hallussa. Ja A-saitille tulee, ei kuule kuitenkaan vielä askelia, hidastavat ajoissa tuolta CC:n kaverit. Ja Mjölkki ensimmäisenä, katsotaan katsooko kulmat. Nyt kuuluu askeleet. Katsoo kulmat, Jedeos saa vähän tehtyä damagea, mutta kyllä. Ja Mjölkki pistää, nyt lähdetään, Mjölkki lähtee puskemaan, tietää, että jossain on kaveria varmasti. Ei ollut portailla. Ai, Ekku tuli juuri pahasti, mutta Koronin napata Cerberuksen alas. Ja nyt on sitten pommi menossa maahan. 3-3, retake A-saitilla. Siellä on... Ai, Tro pääsee selkältänsä alas, Eero loviksi, Eero pistää sen toisenkin alas. Taisi... Joo, 1-2 tilanteessa. Sieltä löytyy, Ekulta löytyy AK, Koronilta löytyy avikke, Isältä löytyy... Tiedetään missä on luultavasti, mutta lähdetään haastamaan. Lähdetään piikkaamaan kuin mikä vahvasti. Noin, sieltä Kisappi tulee. Kisappi tulee ja ottaa viimeisen tapon haltuun ja lähtee sitten mukaan peliin vahvasti. CC:n pankki on nyt erittäin vahva ja siili ei saanut T-puolella niin paljon eriä kuitenkaan kasaan. Ja tämä CT-puolen lukkolyönti ei näytä toimivan ihan yhtä vahvasti. Ja nyt toinen force by putkeen, että ehkä se mikä ei nyt oikein siilipuolella sen tasolle onnistunut tässä ihan niin hyvin, on sitten tämä ekonomiahallinta. Tormu lähtee Swag 7 sieltä hakemaan, että jos joku tulee lähelle, niin sit napsahtaa. Ja tämä on vaarallinen ase. Troo suolaa sinne, ai 3 aukille, Ekku vetää 4. Ja siinä ei B-pusku nyt toiminut. Että siinä siilin onni onnettomuudessa, että Troo oli mies paikallaan siinä. Koroni on viimeisenä avikalla tuolla apsissa, mutta siellä on tietysti vahva rahatilanne muuten paitsi Mjölkillä, joka on aggressiivinen ostoissa ja puskuissa ja frageissa. Sieltä löytyy hyvin sekalainen, että PP Pisonikin löytyy Jedeokselta. Ilmeisesti on tämmöinen autojen aseiden mies. Koroni siellä pitää kulmaa, hakea varmaan niin kuin ekonomiaa yrittää hakea pois siililtä ja ettei sitä hypitä autolle. Katsotaan, pitääkö hermo sitten siilin puolella. Heillä tietysti ei ole vahva pankki nytten. Eivät halua heittää aseita pois.
ja tietävät taas sitten, että CC-puolella on vahva pankki. Ja sieltä yhden yksittäisen aseen pois ottaminen ei ole niin iso juttu. Kronrani napauttaa drone, sieltä saa kulman ja Lex otti siitä ekkuun. 16 helaa jää. Ja nyt tiedetään missä kaveri on. Ja sieltä UGsta tulee nyt sitten JDS PP Pisonille ja Koroni aavistaa tämän. Mutta JDS ei aavista sitä, että Koroni on pelimiehiä ja tietää selvästikin, että miten pusketaan tänne selkään. Ekku, Cerberus ja Tormu, kaikki pitää tätä B-saittia fiksusti, koska tietävät, että pommi on tuossa maassa. Ja sanotaan näin, että ei Koronilla nyt hirveästi saumaa lähteä sitä hakemaan tosta noin. Eikä yritäkään. Tyytyy siihen, että on melkein 9 tonnia pankkia avikkakin löytyy. Ja sieltä löytyy tarpeeksi rahaa kaikilta, että pystyy oston tekemään. Eli tupla avikka! Onko tämä strategia vai onko tämä jotain muuta? T-puolella kuitenkin tupla avikka vähän hyvin harvassa kartassa. Ilmeisesti Eero oli ostamassa koronille avikkaa, mutta sillä olikin jo avikkaa. Jotain semmoista. Voidaan ehkä haastatella se huomenna työpaikalla ja kysyä, mitä tapahtuu. Koronin napauttaa Tormuun, kun Tormu ensin vetää mjölki. Ja se on tietysti CClle huono uutinen, jos mjölki putoaa siitä, että aggressiiviset puskut eivät aina toimi. Mjölki kumminkin on niinku entryfragaleja tässä mapissa kunnostanut oikein kunnolla. Meillä tilanteessa, että se on tietysti T-puolella vähän etua. CT-puolella on 2-2 splitti, että niinku luultavasti hyvin todennäköistä, kestää, että siellä on 2-2 splitti tai että yksi on midissä ja yksi omalla kummalla saitella ja kaksi toisella. T-puolella kun vetää 4 nippuun, niin jos päästään vaan alusta läpi, niin Ai, siellä Eero Flashy epäonnistui, ei oo Ekku ollenkaan missään valoissa ja sinne menee avikka alas. Ja nyt tietävät sitten tietysti, että siellä on asettaja, nyt on 3-4, että pitäisi valita sitten paikka ja mennä sinne. Kohta on selässä siellä. Selässä on Cerberus tossa. Katsotaan Cerberuksen näkökulmasta, täällä on. Ai, ei koronia saa kuitenkaan alas, jää 22 helaa, sen takia avikka on vaarallinen. Se ei se yksi osuma kerro vielä mitään, jos ei saa päähän, niin avikalla se. Sieltä tulee kuitenkin paha granaatti ja kisappi nopea, koroni kaikki ottaa ja troopistaa sieltä nopaan alas. Koroni pistää JD-yksen, troopistaa kisapin. 2-1. 1-1. Ja nyt on tämä tilanne on tuttu, mutta ei lähde pommi mukaan. Ekku paljastaa aseen, mutta se ei haittaa, kun aika loppuu. Siinä kävi koronille pieni vahinko ja ei saanut tuota pommia kyytiin. Oli tietysti tiukka paikka ja jäi huomaamatta valitettavasti. Ja siili tulee taka-ajo asemiin. 12-11 nyt ja nyt on hiukan heikompi pankki sitten jo T-puolella. Vielä on ostoihin varaa kyllä. Eero ei jostain syystä saa asetta, vaikka siellä rahaa on kumminkin koronilla sitten 8 tonnia ja kisapillakin. Nyt taidettiin käydä ostamassa sitten ase. Koroni ja Mjölkki ottaa kumminkin entryt siitä pois, Troja Tormu pois pelistä. Koroni napauttaa Cerberuksen ja 2-5 tilanteessa mennään ja nopeasti kääntyy nämä. Hieno valo sitten Mjölkiltä entryyn. Ei kyllä nyt kulma koroniin, mutta ei käy katsomassa. Ja siihen koroni yllätetään vähän kesken rotaten. 2-4 tilanteessa mennään kuitenkin vieläkin. Ja siellä on mjölkki hengissä ja pommi on nyt A-saitille vihdoinkin tuotu. Ja lähtee sitä Eero pistämään maihin. Saatiin varmistettua se, että kun yksi on midissä, niin tuonne on luultavasti peelä, jos katsottiin rauhassa tulla. Sitten on siinin puolessa semmoinen tilanne, että rahaa ei ole. 2M4 on ja keskellä olisi avikka. Uskaltaako sitä sieltä Ekku lähteä hakemaan? En tiedä. Haetaanko exittiä? En tiedä. Mutta sen tiedän, että nämä aset tulee olemaan seuraavassa rundissa kultaakin kalliimmat. Siellä ei rahaa paljon ole, kun äsken voitettiin pari rundia, niin alkaa toi rahatilanne ihan alusta. Ja siellä nyt kannattaisi sitten lähteä kyllä karkuun. Hyvä, sieltä lähtikin kaikki. Ai, Ekku pudottaa Mjölkin sieltä. Kumminkin Mjölki lähti hakemaan kavereita, mutta
Ekku taas sitten hakikin AK:n. Kerkis napata sieltä maasta. Siellä on Ekku nyt noussut Cerberoksen ja Thrawn rinnalle tuolla siilin puolella. Playmakeriksi ottanut niinku roolia tässä viime erissä. Saadaan siilin puolta nyt sitten tommonen puoli osto tehtyä. Siellä on Deagle, M4, AK:ta ja Mac 7. Tällä kertaa Cerberoksella. Toisella puolella on vahva osto. Pankki on kuitenkin aika heikko. Tässä ajan loppuminen ja kaikki muutkin niin vaikuttaa pahasti sitten esimerkiksi, että korona ei saanut siitä rundista yhtään rahaa. Tietysti säästi kyllä 6 000 järjestä varusteita taas. Erä lähtee varovasti liikenteeseen nyt esilin puolelta pusketa. Saadaan sieltä kuitenkin mjölkki, Ekku ottaa mjölkin alas taas. Siellä lähtee kisappilä putoaa Swag 7 Cerberoksen toimesta ja hakee autin sitten siitä. Ja Eero nyt tietää, että kaveri on ja lähteekö puskemaan. Ja taas tilanne. Ei Cerberus ei lähde vielä ainakaan puskemaan, käy vaan varmistamassa, tässä ei kavereita näy. Siellä oli Eero ja Noppa 6 siellä. Koroni nyt on tässä. Ottaa AK on käteen, tietää, että 3-5 tilanteessa, niin ei välttämättä ole sitten kumminkaan ihan edullista lähteä avikalla puskemaan, jos lähdetään tekemään 30 minuuttia aikaa. Nyt on vähän kiire ja A-saitille päätän lähteä. Siellä on kuitenkin portaissa yksi, junglassa yksi ja ladderilla yksi. Sieltä tulee, oi, sieltä koroni smoke epäonnistui, portaille mennä tuohon noin just tormun eteen, mutta se epäonnistuu, osuu tuohon tolppaan. Sieltä pääsee Jede osoittamaan yhden noppakuus pudottaa trading, ja koroni pudottaa trading, kun Jede osoittaa nopan alas. Ja Ekku on Cerberusta kirjoittu selkeä, koroinen napattaa Thrawn, napattaa toisenkin sieltä, nyt on 1-2. Ihan on tehtävissä, eivät ilmeisesti tiedä ihan varmaksi, missä koroni on. Eivät tiedä ollenkaan, missä koroni on tällä hetkellä. Koroni taas on pläntänyt silleen, että nyt on hyvät asemat. Sieltä lähtee Cerberus vaihto, ja ehkä Tormu puskee. Lähtee arvaa asemat väärin, koroni vetää Ace klutsin sieltä, ai. Siinä kyllä sihdin selkäranka, siinä saattoi vähän notkahtaa. Just Ekku on ainoa, jolla on oikeastaan kunnon ostoon varaa. Mutta nyt on tietysti semmoinen tilanne, että on vähän pakko ostella, koska ei ole varaa antaa sitä viimeistä rundia. Ei lähde nyt avikka ollenkaan CC:n puolella, sen halutaan pitää pankkia kasassa, jos hävitään erää, ei haluta lähteä antamaan ilmaisen. Vahva B-ryysi ja mjölkki ei ole mjölkki ensin, vaan kisappi on ensimmäisenä. Ja pommin kanssa vielä, aika rohkeasti. Cerberus ottaa Mac 7 taas käteen ja Ekku pudottaa pari ja mitä tapahtuu. Jaha, pieni verkko pätkäsy siinä, ei haittaa, eipä. Koroni ottaa Thrawn alas ja 2-2 tilanteessa mennään ikävään paikkaan tuo verkko latenssi. Enkä tiedä, jos se oli minulla, niin sitten ei mitään, mutta jos se oli kaikilla muillakin, niin sitten kyllä ei voi pahempaa paikkaa. Mielkin napattaa jedeyksen alas. Siellä nimittäin Ekku otti saitilta pari pudotusta nätisti ja ehkä olisi tullut enemmänkin, jos olisi lakana, en tiedä. Mielkin on taas 4 tappoa. Koroni on kuitenkin ottanut yhden, niin ei Aceä napsu. 43-35 koronilla ja Ekulla, koronilla ja mjölkillä, anteeksi. Toisella puolellakin on vahvaa suoritusta, mutta ei ole näin keskittynyt. Ja siellä oltaisiin jo kirkkaasti Overwatchissa mjölkin kanssa. 15-11 ja CC Esports on tällä hetkellä viemässä tätä karttaa, joka on Mirage. Kohtalaiset aseet löytyy sieltä Swag 7 Tormulta. Kohtalaiset aseet löytyy siililtä. Thrawn napauttaa sitä. Nopanalaisen mjölkki treidaa välittömästi. Sitten tullaan saitille. Jedeus putoaa koronille. Sitten löytyy vähän tulta koronille, mutta saa kuitenkin pääsee tämän pommia maahan. Kisapi putoaa Ekulle. Eero napauttaa Tormun, Cerberus koronin. Niin, että on 2-2 ja siellä on aika lovinat se T-pelaajat, mutta siellä on tietysti mjölkki napattaa Ekun. Että siellä on Cerberus viimeisenä. Ja mjölkki napattaa siitäkin alas, se autodirektori valitettavasti pettää tässä hiukan, eikä näytä nyt kulmia, mutta GG:tä sinne vaan.
kyllä siellä aika vahvasti Jölkki ja Koroni nyt pääsivät kantamaan. Ja jos tuosta nyt katsotaan vähän statseja siellä, niin siellä on 2.26-2.69 KD-ratio löytyy tuolta ja ARR:stä 81 Jölkiltä. Että sieltä löytyy kyllä ihan niinku tota Utility Damage 290 ja Enemies Flashed löytyy. Tästä Eerolta löytyy serverin parhaat. Ei siinä mitään. Kiitos katsojille ja tämä oli erittäin viihdyttävä erä selostaa. Erittäin tiukka ja terroisipuoli on näissä alemmissa divareissa yleensä jostain syystä se vahvempi. Vähemmän koordinaatiotarpeen takia ilmeisesti. Kiitos kaikille katsojille ja tervetuloa katsomaan myös muita striimejä, niin jos joskus kiinnostaa. Kaikenlaista löytyy ja palaan taas myös kanaliikastriimauksen pariin sitten seuraavissa otteluissa. Kiitoksia ja hyvää illanjatkoa.